Elämä voi olla hetkestä kiinni. Me mietimme tätä hetkeä, kun suunnittelemme ja valmistamme ajoneuvoja elämän tärkeisiin tilanteisiin. Yhteistyö, jatkuva parantaminen, sitoutuminen ja laatu. Nämä ovat Profilen menestystarinan 4 peruspilaria ja kuvastavat yrityksemme arvomaailmaa. Yhteistyö niin Profilen tiimin kuin eri tahojen välillä on ensisijaisen tärkeää ja se mahdollistaa innovatiivisen tuotekehityksen, laadukkaan ja ammattitaitoisen tuotantoprosessin sekä luotettavan kumppanuussuhteen. Haluamme olla alamme edelläkävijä ja olemme sitoutuneet jatkuvan parantamisen toimintamalleihin. Sitoudumme siihen, että tuotteemme sekä palvelumme ovat nykyaikaisia ja standardien mukaisia sekä vastaavat vaativimpiakin asiakastarpeita. Profile-tuote on laadukas, jossa korostuvat turvallisuus, ergonomia, hygienia sekä nykyaikainen teknologia. Sertifioidut laadunhallintajärjestelmät ja kumppanuussuhteet tunnettujen autonvalmistajien, kuten Mercedes-Benzin ja Volkswagenin kanssa, ovat osa Profilen toiminnan laatua. Profilella on 3 liiketoimintalinjausta: Rescue, Protection ja Service. Rescue-liiketoiminta sisältää ajoneuvot ensihoitoon ja pelastustoimintaan. Protection-liiketoiminta sisältää suojatut ajoneuvot vaativaan käyttöön viranomaisille ja arvokuljetusyrityksille. Service-liiketoimintaan sisältyvät muun muassa ajoneuvon elinkaaripalvelut, huolto ja tekninen tuki sekä hoitolaitteiden myynti. Perheyrityksemme on perustettu vuonna 1982 ja konsernimme työllistää kaikkiaan yli 150 alan ammattilaista. Tämä moniammatillinen ja osaava työyhteisö on yrityksen tärkeä voimavara ja olemme ylpeitä siitä, että tuotteitamme on vaativassa käytössä ympäri maailmaa. Kun tulee miettiä elämää, tulee miettiä kaikkea. Me turvaamme ja suojaamme elämää.